Tämä on LPS koulukiusattu. Oli kaksi sukua. Toinen oli kuninkaallinen ja toinen oli tavallinen. Ja he elivät hyvää elämää, kunnes kouluun tuli kaksi uutta oppilasta. Kuitenkin oli vapaapäivä ja tässä on kuninkaallinen suku. Kaikilla oli onnellisia, kunnes ne uudet oppilaat tulivat ja tässä on tavallinen suku. Oli kaunis päivä, kunnes myrsky syntyi. Vihdoinkin on aamu tai jotain. Mitäs vois tänään syödä tai mitäs vois tänään tehdä? Ei varmaan mitään ihmeellistä. Hei tytöt, herätkää! Joo, mä herään. Me kaikki herätään vielä. Joo, me niinku herätään. Tuu pöytään. Joo. Mitäs voitais syödä tänään aamuaksi? En mä tiiä. Mä haikipot. Jop. Ai niin, mulla oli violetti. Joo, noin. Ja sulle pinkki. Ja sulle vihreä. Au. Noin. No, mut millä me syödään? Käyn jääkaapilla. Täällä ei oo mitään. Mä käyn kaupassa. Okei. Tyttö kävi kaupassa ja näki uudet oppilaat. Hän kysyi heiltä nimeänsä, mutta he eivät eka vastanneet ja kertoivat, mihin kouluun olivat menossa. Anteeksi siis, tyttöjä olikin 3. Eli siis tyttö meni kauppaan ostamaan jotain terveellistä ruokaa ja hän näki sitten ne tytöt. Au, hei! No, hei. Ketä te ootte? Ootte näköjään uusia täällä. Niin, me ollaan uusia täällä. Tuutteko meidän kouluun, tai siis tuohon, miten Tampereen kouluun? Joo, ai. Totta kai me tullaan. Saa tulla ääliä. Itse osaa. Joo. Mä siis katon ääliöitä. Hei! Joo, tullaan samaan kouluun kun... No, missä sä nyt ootkaan? No, Tampereen kouluun. Joo, mekin tullaan siihen tai niinku jotain. No, kiva. Nyt tulitte ostamaan. No, ei me tultu mitään ostamaan. Me tultiin vaan katsoa tätä kauppaa tai jotain. Oh, okei. Tytöt olivat häijyjä ilkeitä Elisabetille, mutta Elisabet kesti sen. Näyttääpä hyvältä, mutta pitäisikö ottaa terveellistä? Terveellistä. Näyttääpä hyvältä. Näyttäisi aika hyviltä. No joo, kai mä sitten ostan ne. Tyttö oli nyt käynyt kaupassa ja hän menee nyt kotiin syömään aamupalaa. Noin, nyt on aamupalaa. Mikä toi sun on? No, se on voileipä. Joo. Voileipä. Se oli hyvä. Jep, tääkin on varmaan hyvä. Tää on hyvä. Se oli tosi hyvä. Porkkanat on hyviä. Tytöt olivat kuitenkin vielä iloisia, mutta eivät tienneetkään, minkälainen tästä vuodesta tulisi. Oli seuraava päivä ja tytöt olivat menossa kouluun. Tytöt olivat menneet nyt kouluun. Koulussa ollaan. Hyvää huomenta oppilaat. Ja meille on tullut tänään 3 uutta oppilasta. On tullut Pinky, Yellow ja... Kuka sinä olet? Mä olen Purple. Ai niin, Purple. Tutustukaahan heihin sitten. Joo, opettaja. Kun heidän tuntinsa oli mennyt, he menivät nyt välkälle, mutta he eivät tienneetkään, että mitä oli tapahtumassa. Mä käyn vessassa. Okei. Noin. Joo, nyt mä voinkin lähteä. Et lähde kyllä minnekään. Kuka puhui? No me tietty. Ai joo, te uudet oppilaat.
On kiva tutustua uusiin oppilaihin, koska mä tykkään uusista. Samoin mä tykkään niin uusista asioista. Mitä tapahtuu täällä koulussa kohta, kun me ollaan pomoja? Ei voi olla mitään pomoa, kun vaan rehtori. Mistä sä sen voit tietää? Niin, mistä sä sen niinku voit tietää? Jep. Sulla ei ole mitään tyylirajua kanes. Sä et osaa pukea hyvin ittees. No ite et ees osaa yhtään. Mut joo, mä lähden nyt. Sä et lähde minnekään täältä. Ennen kuin me ollaan tehty sille X-asia. Minkälainen asia? Yksi tosi mielenkiintoinen asia, joka on tosi kiva leikki. No mä tykkään peleistä, mutta leikistä. No se on tavallaan peli, että leikki. No, haluatko pelata? Toki, mä tykkään peleistä. Varmaan tykkäätkin tästä pelistä. Jep, tää on paras peli ikinä. No, kai se sitten on paras peli. Pari minuutin kuluttua muut tytöt ihmettelivät, missä tuo Camilla oli. Missä Camilla on? Sillä kestää sairaan kauan. Jep. Mennään katsomaan, missä se on. Hyvä idea. Mitä täällä on tapahtunut? En mä tiedä. Tuossa on ainakin veitsi. Mut ketkä tän on tehnyt? Hei, mä saatan tietää. No, ketkä tän on tehnyt? Ehkä ne hevoset. No, katsonut Camillaa tosi epäilyttävästi. Joten mä veikkaan, että ne on ne. Toi on ihan totta. Hei, tässä näkyy jotain kavereille jälkiä. Mitkä ei näy kotona. Mä ainakin etsin niitä. Mäkin menen. Mäkin. Tuu. Niitä ei löydy mistään. No ei kyllä löydykään. Löysitkö sä, Stacy? Ei, en löytänyt yhtään mitään. Ketä te etitte? Etittekö te meitä? Vai jotain muita loserihölmöleitä? Joo, etittiin teitä, koska tapoitte meidän yhden hyvän ystävän. Ja meidän siskon. Mistä te oikein puhutte? Ei meillä ole mitään tehty. Niin, ei niinku mitään. Niin, ei meillä ole tehty yhtään mitään. Nyt siitä saatte. Siellä ei ole kavion jälkeen, eikä meidän koulussa ole muuta hevosia kuin vaan te. Että niin. Niinpä. No ehkä joku muu, tai siis joku muu hevonen, joku ihan tuntematon, oli vaikka käynyt sillä tai jotain. No mä en ainakaan usko. En mäkään, enkä mä. Mä en voi uskoa mihinkään tuollaisiin juttuihin. No hei tää. Kaikki ne uskoo meihin. Niin. No kohta ei enää. Niinpä. Niin. Niin. Tytöt olivat eri mieltä. Hevoset olivat sitä mieltä, että he eivät edes tiennyt missään eikä olisi tehnyt mitään. Ja kissa, koira, tai no ne taas päättelivät, että hevoset olivat tehneet ne. No. Ja tämä jakso kyllä jatkuu vielä.